Moikka ja tervetuloa tähän videoon. Tää tulee olemaan mun tän viikon vlogi. Tää on aika kiireinen viikko, niin kaikenlaisten tapahtumien ja velvollisuuksien kuin koulunkin suhteen. Joten let's mennään. Tänään olisi vuorossa täyspäivä kirjastossa. Mulla on tässä tämmönen tosi boring kirjastofitti, valkoiset farkut ja sitten tällainen sininen paita, minkä mä oon joskus löytänyt kirppikseltä. Jes, eli kotona ollaan. Mä tänään oon saanut ihan hyvin aikaisin kaikkea. Mä aamulla katsoin mun videon läpi ja julkaisin sen. Ja sitten mä luin yhden artikkelin, missä oli 11 sivua tekstiä englanniksi. Kirjoitin siitä semmoisen analyysin. Ja sitten mä katsoin 3 semmoista luentopätkää, mikä oli about 1,5–2 tuntia. Ja sitten mä kävin kaupassa, ostin itselleni tonnikalasalaatin, koska mä en jaksa laittaa mitään ruokaa. Mä ostin pitkästä aikaa hummusta, kun kävin Lidlissä, maitoa, tomaattos, maailman halvinta maapähkinävoitoa, leipää. Ja nyt mä ajattelin syödä ja sit mä teen mun hommat loppuun, mitä lukee liikekirjanpidon ja tilinpäätöksen kirjaa muutama kappale eteenpäin, niin sit mulla olisi mun kaikki tämän päivän hommat tehtynä. Ja sit kun mä olin tuolla linnassa opiskeleen, niin mä sain sähköpostin, että mä sain jonosta liput Rinneriahaan, mikä on Jyväskylässä tällainen pörssin, eli Jyväskylän kauppiksen järjestämä tapahtuma. Siihen kuuluu joku rinnejuttu, missä on jotain aktiviteettia. Sitten on aprokierros, eli kertaan baareja ja kertaan lehmoja. Ja sitten on myös jatkot Eskissä kautta Escapeissa. Sitten näen myös samalla mun kaveria Oona. Mennään varmaan syömään johonkin. Niin se olisi sitten torstaina. Et viikon pläänit vähän muuttu, mutta mä olin suunnitellut mun koulujutut se ajatuksella, että jos mä saan jonosta lipun, niin lähden sinne. Myös kotiintulomatkalla, niin mulla on tullut paketti Shigellältä. Ja tää video on jälleen kerran sponsoroitu. Tai Shigella on sponsoroitu tämän videon. Eli nämä vaatteet, joita tulen näyttämään, on saatuja. Ja mulla on myös teille alekoodi, miltä saatte 20% alennusta Shigellen sivuilta käyttämällä koodia newcup20. Ja se on voimassa 5 päivää tämän videon julkaisusta. Tosta alhaalta löytyy linkit näihin kaikkiin paitoihin, mitä mä ostin, koska tai tilasin. Sain ilmaiseksi. Ja sen verran mä haluaisin sanoa, että mä oon tehnyt aika paljon nyt yhteistyötä Shigellen kanssa. Ja mä nykyään lähinnä vaan elän Shigellen vaatteessa. Mulla on aina päällä jotain, mikä on heiltä. Ja mä oon ollut tosi tyytyväinen tähän yhteistyöhön, koska mun mielestä toi vaatteet on tosi hyvin hinnoiteltuja. Että siinä on tosi hyvä tämmönen hintalaatusuhde. Että esimerkiksi tää ei ole, mikä mulla on ollut tänään päällä, niin on Shigellelta. Ja tää on ihan sikapehmeä, vaikka tätä pesee. Ja tosi mukava ja helppo. Eli ekana mä tilasin tällaisen halter-topin. Näyttää ihan sikakivalta ja mä ajattelin, että tää sopisi tosi hyvin kesälle, keväälle ja sit myös esimerkiksi bileisiin. Ja valkoinen näyttää tosi hyvältä sinisten haalarien kanssa, niin sen takia tilasin tänne. Ja tää on mulla koossa one size. Tässä on pieni tällainen Inception käynnissä, koska mä laitoin tän itse asiassa torstaina päälle. Mä kuvan tätä klippiä sunnuntaina, mutta te näette tän maanantain kohdalla. Weird. Erinomainen bilettoppi, koska tässä on tää avoin selkä, niin ei tuu kuuma. Ja tää on ihan super imarteleva. Tää on ihan sika venyvää kangasta. Vaikka tää on one size, niin tää sopii mulle. Ehkä vähän pienemmälle, mut sitten ehkä saattaa olla vähän lörppänä, mutta me on isommalle ehdottomasti menee. Sitten toinen paita. Tää on mulla koossa M. Ja tää on ihan sikakivan näköinen tämmönen vähän niinku korsettitoppi. Tää näyttää niin kivalta. Mä en tiedä näkyykö tässä kovin hyvin, mutta ehkä tässä päällä näkyy videossa, että tässä on tällaista yksityiskohtaa. Tää on peigevärinen ja takaa löytyy tollanen vetskari, mikä on tosi kiva yksityiskohta. En malta oottaa, että mä pääsen käyttämään tätä paitaa. Sitten tän paidan mä tilasin vähän niinku bilepaita tarkoitukseen. Ja tää näytti niin kivalta sen mallin päällä. Tää on tämmönen, mites mä saan tän näytettyä, varmaan näin.
One Shoulder -paita, missä on pitkä tää yksi ja ainoa hiha, mikä tässä on. Tässä selässä on tällaiset viipaleet. Tää kun mä tein niinku myöhään illalla tätä. Joo. Niin tässä on tällaiset ihana yksityiskohta tässä selässä, niin tää näyttää varmasti ihan superkivalta päällä. Tää paita mulla on koossa M, mutta tää on esimerkiksi tästä hihasta vähän tälleen löysä ja tää on tosi venyvää kangasta. Niin tässä voi, jos on koko ajan välillä, niin tilata ehkä kun on pienemmän, niin tää varmasti sopii tän kankaan venyvyyden takia. Tää on ihan supermukavaa kangasta ja tää on ihan super kiva tää paita. Ja sitten viimeisin eikä vähäisin on tällainen ihan törkeen kivan värinen paita. Tää on tällainen, just tää muoti, liilaväri, tiedätte varmaan kaikki. Tää on koossa M/L mulla. Ja tässä on tosi kiva yksityiskohta, että nää, kun toi on tämmönen ripped, niin tosta eestä menee tollei tosi kivasti toi yksityiskohta. Ja sit tässä on myös selässä tollanen, että tää sidotaan kiinni. Ei oo kovin iso, että täällä voi pitää hyvin rintsikoita alla, mutta semmonen pieni, kiva. Tää paita oli mulla koossa M/L ja mä oon itse henkilökohtaisesti koko ajan M, joten tää paita on vähän tiukka. Jos olisin isohko L-kokoinen normaalisti, niin tää luultavasti ei mahdu, mutta jos on semmonen perus M-kokoinen, niin sit tää on sopiva. Eli ehkä tilaisin, kun on isompana, koska tää ei oo kovin venyvä tää paita. Jos tykkäsitte näistä tai mistään muusta Shikellen tuotteista, niin nyt 5 päivää ja saatte sen 20% alennusta tällä mun alekoodilla NYKYP20. Ja nyt mä menen eka laittaa pyykit kuivumaan ja sitten mä rojahdan tohon sängyllä vihdoinkin ja katon Agents of Shieldia, mitä mä oon nyt kattonut Disney Plusasta ja koska Marvelit. Tässä onkin tämän päivän asu. Tää on itse asiassa myös Shikellältä saatu tää paita joskus Hanna Jenna vlog aikoihin. Ja tää on ihan yksi mun lemppareista, koska tää on niin kivan värinen. Nyt Saksan tunnille. Kello on 7:30. Ja. Tänään oli kyllä pitkä päivä. Mä lähdin jo silloin 7:30 yliopistolle, kun mulla oli 80 Saksan tunti. Sitten sen jälkeen me oltiin hetki ryhmätyötilas opiskelee. Yritin ostaa liput sitseille, en saanut. Menin jonolistaan, haettiin pulalta kahvit. Käytiin syömässä yliopistolla. Sitten sen jälkeen mä olin opiskelee noin 3 tuntia linnassa. Yritin tehdä mun liikekirjanpitoa eteenpäin, koska mä tajusin, että mulla on viikon päästä tentti. Tai se uusittu tentti, niin semmoinen pikku paniik. Sen jälkeen me lähdettiin Miljan kanssa tonne kiipeilemään. Oltiin siellä, me kiipeiltiin noin 1,5 tuntia. Oli ihan sikakivaa. Tuntui jotenkin paljon raskaammalta kuin silloin ekalla kerralla. Mutta se voi olla, että kun se oli se kurssi, niin sit siinä oli paljon niinku pidempi aika tavallaan tehdä sitä. Mutta oli kivaa ja nyt niinku jäi silleen pari ongelmaa tai pari seinää silleen niinku hampaankoloon, että haluan niinku ensi kerran taas kokeilla, että jos se menisi, niin mä toivon, että niitä seiniä ei ehdittäisi välissä muuttaa. Ja en malta odottaa, että siinä niinku kehittyy. Eli kyllähän se on kiva. Ja siis me aloitettiin tää viikko sitten, me oltiin tasan viikko sitten tiistaina siellä varmistuskurssilla. Nyt meillä on varmistuskortit molemmilla, niin pystytään sitten kiipeämään myös niitä, missä pitää itse varmistaa. Tää on nyt uusi harrastus, mistä olen tosi innoissani ja tää motivoi niinku silleen venyttelemään ja treenaamaan salillakin ihan eri tavalla, kun on jotain silleen konkreettista, mitä kohti tavallaan mennä, että pääsee niinku kiipeä vaikeampiin seiniin.
tämän jälkeen mä kävin hetken taralla, sitä olisi mulla hyvät sämpylät. Ja sit mä menin mediatiimin kokoukseen, missä me saatiin tää meidän ensimmäinen VB käsiimme. Tässä on siis ensimmäinen taitto, mitä no me kaikki tehtiin, mutta myös se mikä mitä mä oon ikinä tehnyt. Voin näyttää teille, että mitä mä tein. Ja tää on siis tosiaan se, kun mä oon täällä mediatiimissä, on tämmönen jaosto, niin että mikä meidän niin pääasiallinen tehtävä on, niin on taittaa tätä. Niin, tää on siis vapaa boomari, eli boomin tällainen oma lehti. Tässä on ensimmäinen juttu, minkä mä taitoin. Tässä on se eka sivu, ja sitten tässä on tää tokasivu. Tästä tokasivusta mä oon silleen semi-ylpeä, ja tää eka on vähän tämmönen tylsän oloinen, mutta se oli eka, mitä mä tein, ja sitten tää oli toinen, minkä mä tein, ja tästä mä oon ihan silleen semi-ylpeä. Mun mielestä tää onnistui tosi hyvin, ja tästä tuli tosi kivan näköinen, ja en malta odottaa, että pääsee sitten painaa jo heti seuraavaa, mutta tää on siis, en oo kirjoittanut tekstejä, enkä niinku ottanut kuvia, nää kuvat mä oon niinku netistä ottanut, ja sit mä oon niinku asetellut sen, että miten nämä värit menee, millainen otsikko ja mitä fontteja, ja mihin nämä tekstit tulee, niin sen minä olen suunnitellut, niin se on siis tämä yleiskatse, mikä on se taitto, mikä tehdään. Ihan superkiva projekti, ja odotan innolla sitten taas seuraavan lehden taittamista. Hyvää huomenta. Mä kävin aamukävelyllä ja se oli ihan extempore, siis mun piti tänään nukkua pitkään, mutta heräsinkin sitten ennen 7. Ja sit mä katsoin ulos ja olin silleen, että ei vitsi, tuolla on ihana keli. Ja mulla ei ole tänään silleen mikään kiire mennä yliopistolle lukea, koska mä joudun olla siellä 6 asti. Niin voin nyt aloittaa vähän myöhemmin, että saa kuitenkin tehtyä kaiken toivottavasti. Hyvää huomenta! Mä täällä laittautun vähän. Kello on joku jonkin verran 8, vähän ekasiin. Mulla olisi tästä 8-10 nyt Saksan tunti etänä. Sitten mun lähtis 9.45 bussi tai onnibussi Jyväskylään, koska tänään on rinneriöhäpäivä. Jee, mä oon niin innoissani, mutta se voi myös vähän jännittää. Mä menen vähän etukäteen sinne itse onnibussilla. Meillä on ollut kuljetus järjestettynä. Mun yksi tosi hyvä kaveri Oona asuu Jyväskylässä ja mä ajattelin, että heitä on niinku hyvä niputtaa yhteen, että ehtis näkee sitä ja käydä syömässä ja vaihtaa vähän kuulumisia, kun me nähdään niin harvoin kuin tietysti Tampereen Jyväskylän väliin. Ja molemmat on kiireisiä opiskelijoita, niin ihan nähdä Oonaa. Ja mä olin eilen maailman huonon videon kuvaaja. Sen jälkeen, kun mä olin linnassa opiskelee, niin me mentiin mun kaverin Taran luo ja sitten me tehtiin tortilloja, mitkä oli ihan sikohyviä niin porukalle, ja sitten ommeltiin haalarimerkkejä, ja mä en kuvannut siis sitten niin yhtään mitään siitä. Ja mä nyt valmistaudun ja pakkaan ja silleen, niin sit mä joudun lähteä vähän keskeiseen Saksan tunnin. Tässä on mun tämän päivän ostokset. Mustikkaa aamupuuroon. Sitten mä tykkään pitää pakkasessa tätä. Tästä on helppo tehdä nopea ruoka. Sitten mä otin ruoka-ainekset. Ja sitten mä kokeilin ekaa kertaa tällaista kaurajuustonmakusta kermaa. Koska tässä ohjeessa olisi oikeasti niinku semmoinen juustokerma. Mutta mainittomana ei ole sellaista. Niin tämä testiin ekaa kertaa. Sitten siihen ruokaan tarvii myös tonnikalaa ja paserrettua tomaattia, pastaa ja juustoraastetta.
Sitten mä ostin pari jogurttia, leipää, tomaattia, kurkkuu, banaania, vessapaperia, Nivea Softia. Ja siinä on meikäläisen ostokset. Mä kävin eilen myös kaupassa. Mä ostin pakastepizzan, sipsipussin ja kokiksen. Ja söin ne eilen. Ja sit myös sosekeiton tai tämmösen tomaattikeiton. Ja sen takia tänään ei oo mitään herkkua, koska eilen meni aika herkkupainotteisesti. Ja sit tietysti käytiin myös mäkkärissä yöllä siellä rinnäriässä. Niin tällä viikolla on herkuteltu, mut jostain syystä mikään niistä herkuttelusta ei nyt oo. Niistä joku kuvamateriaali. Varmaan sen takia, koska joku mä olin A, todella humalassa, tai B, todella darrassa. Eiliseltä mä en ottanut mitään videoa, koska mä olin just... Ei ollut siis kovin kova darra, koska mä lopetin juomisen aika silleen aikaisin, kun me lähti sitten bussikyyti 2 yöllä, niin sitten mä halusin, että ei tuu mitenkään kovin huono olo, kun mulla välillä ollut matkapahoinvointia. Ja sitten tommonen humalatila ei kauheasti auta matkapahoinvointiin. Ei sit ollut kovin iso darra, mutta semmonen jäätävä väsymys, koska mä tosiaan heräsin 7:00. Ja sitten mä olin kotona joskus 5:00 jälkeen yöllä, niin oli aika pitkä päivä, joku 22 tuntia menossa. Olin aika loppu, sen takia en kuvannut mitään, makasin vaan sängyllä ja katsoin leffoja ja sarjoja. Fun fact, mä juon Earl Grey -teetä joka ikinen aamu. No niin. Aika uskomatonta, mutta totta, mutta mä sain tehtyä mun kaikki to-do-listan tehtävät tälle viikonlopulle. Itse asiassa mulla on vielä tämän videon editointi, mutta mulla on vahva luotto itselle, että saan sen tehtyä tänään illalla vielä loppuun asti. On aika tyytyväinen itteni. Tänään oli kyllä vähän lame päivä. Mulla on joku alle 100 askelta tyyliin kertynyt tältä päivät, kun mä oon ollut himassa ja opiskellut. Mä työstin mun artikkelianalyysiä, minkä mä aloitin silloin maanantaina, jos muistatte tältä videolta. Ja mä kirjoitin sen, ja sitten mä tiesin, että mun pitää palata siihen, koska mulla ei ollut mitään hajukaan, mitä mä kirjoitin sillä hetkellä. Mä vaan kirjoitin jotain siihen siitä artikkelista, koska se artikkeli on jotenkin tosi vaikea. Tää ei ollut vaikea, mutta jotenkin se ei yhtään inspiroinut, tai mulle ei herännyt mitään erityisiä ajatuksia siitä, mikä on siis huono asia analyysin kannalta. Tänään mä palasin siihen, että mä luin sen artikkelin vielä uudestaan. Luin, mitä mä olin sit kirjoittanut siihen mun Word-tiedostoon, ja sitten kirjoitin silleen punaisella jotain uusia huomioita, mitä mä halusin sit sisällyttää siihen mun analyysiin, ja sit kirjoitin ne ulos ja luin sen mun tekstin läpi. Mä en vieläkään oo ihan super tyytyväinen siihen, mutta tässä kurssilla pitää tehdä 3 analyysiä yhteensä, ja ne kaikki pitää palauttaa niin kuin silleen yhtenä pakettina, niin sinänsä ei oo kiire saada ihan silleen ypervalmiiksi. Ja huomenna mulla on siis tää uusinta siitä liikekirjanpidosta ja tilinpäätöksestä, mistä mä sain 1:n. Mitä mä en halua pitää siellä mun keskiarvossa sitä 1:stä, niin mä toivon saavani siitä 3:n. Niin katsotaan, miten se menee sitten huomenna. Mä ajattelin mennä suihkuun, sit mä editoin tän videon ja sitten mä katon hetken sarjoja, jolloin kirjaa ja mennä nukkumaan. Joten tää olisi aika hyvä aika lopettaa tää vlogi. Toivottavasti tykkäsitte tästä. Joo, kertokaa mitä te tykkäsitte tai että jos teillä on jotain ideoita tai toiveita, mitä te haluatte nähdä tai I don't know. Joo, nähdään ensi videossa. Moi moi!